Mutta huomenta, arvon kansalaiset. Just ja just päästään tohon oveen eteen. No. Ainakin meillä on nyt kunnon keko M4-osia. Meni vähän turhan lähellä tää ja sai meiltä vähän raapittua HP:ta pois. Noi voi. Yritetään poimet haulikolla. Ai että. No kyllä ton tosta messi, että jos joku tulee tänne alakertaan sille vielä haulikkoa, niin se ei saa tosta haulikkoa otettua. Tuolla on meille arkku. Vielä pandaket saisi täältä ne. Ja hyvin, että noilla HP:llä tapettiin vielä kaksi äijää haulikon kanssa. Täältä tuohon tyytyväinen. Ehkä tuossa rakennuksen sisällä on joku ei. Tuollakin ammuttiin joku ei. Ikävästi menettiin armorit, mutta en ainakaan kuolta. Miten kai se pussi lensi? Tosta kai Dusty Depotin ohi. Saadaan medium pulletteja meille. Ja
Piti just sanoa, että toivottavasti saadaan paljon puuta, niin saatiin ihan hyvin. Saatiin ihan hyvin. Toskaan tämän Dusty Depotin suunnalta vielä joku ei, jos mä menen tänne vastaan. Tästä ne ei ampua toisia, että mä en saada molemmat tapot. Ja joku juoksi ansaa. En ampunut avilla hirveen hyvin, mutta onneksi korjasin tilanteen ampumalla M4:llä suht tarkasti ja mukaan kaksi kertaa tota äijää päähän. Tää on luutettu selvästi. Se airdrop tuli ainakin tänne, mutta olisin luullut, että se on melkein otettu jo. Tuo. Onneksi ei pysy paikallaan. Joo, kone pitää niin kovaa hyrinää, että pakko kyllä puhdistaa se varmaan tänään myöhemmin. Tää semmoista hyrinää, vaikka yleensä on ihan hiljainen kone. Onks täällä meillä mitään? Sen medium pulletteja, mutta... niitä ei tarvitse. Siellä on ehkä vielä arkku. Meillä käydään kattoon. Joko on sidropin tuolla? Ah, joku juoksi mun trappiin näkee. Tuolla on meillä vielä arkku sitten. Ammattiks meitä takaa vai edestä? Thank you.
se kuulu muka vieläkään. Harvinaisen tyhmä äijä. Se arkku ei tosiaan hakea, mutta tuolta onko sen alueella? Ei taida olla. Voisimme sen silti hakea. Hei, tossa on se äijä. Kun pelattiin, niin älkää vaan koskaan olko tolleen paikallaan ne niinku... On niin helppo ampua. Mä olen ihan varma, että nyt osui ja upposi. Miksikä mulla streamissä ei tuu koskaan näin surkeita vastustajia eteen? Slurpio se tulee kyllä tarpeeseen. Jos katsoo, että täällä on meille armorit. Eipä ollu. Keskellä mappia korkealle, niin täällä on hyvä olla. Taas kaikki on ladattu, skarri voisi ladata täyteen. Noi onkin jo ladattu tuolla. Sillä 15 HP takaa. Sillä äijällä kävi mäihä. Se on toinen äijä. Thank you.
Eiks tuolla on käytännössä kaksi äijää? Vai tappuks ne toisensa tätä? Tai siis toinen tappo toisen, molemmat varmaan kuollu. Aeroppi tuli siihen. Ja siihen. Hei, siellä ne ampuu toisiaan. Nyt mä luulen, että se kuoli, joka kämppi tuolla. Kolmikerroksinen rakennus, mä otin lämää jostain syystä. Outoa. Vittu mikä ei. Ei tietenkään saatu sieltä yhtään armureita. Eli tuolla on yksi äijä ja toinen on tuolla meidän takana. Mä vaan vähän meni ohi, että mistä se ampuu meitä siellä singolla. Tai siis tuolta suunnasta, mutta niinku... Tuolla. Ai se ei osunut. Se toinen voi olla ihan missä vaan täällä. No voi vittu, tää ei ole vielä alueella varmaan. Tuolla on toi ja... Se meidän avishotti ei mukaan osunut. Tosta ja... Vittu, mä olin vähän liian alhaalla tota... Vähän liian alhaalla ne kun ammuin. No, mennään meidän alueelle tässä välissä. Eikö se on muka tuolla sisällä? Onpa outoa. Luulisit, jos olis ollut tuolla sisällä, että saattaa ottaa lämää. Mulla olis launchpadia, mutta mulla ei armoreita. Joo. Se oli ihan jännä matsi. Toivottavasti saadaan tänään striimissäkin yhtä surkeita vastustajia. Hei, kiitos, että katsoit. Moro.